No niin, hei, tänään esitetään teille Metal Rising-esitys, mistä se tuli ja miksi nousi 2022 suosioon, vaikka tehtiin jotain, on jotenkin mennyt pieleen minun aivoissa, kun mä kirjoitin ton. Anyway, niin, eli se oikeastihan se autti, Konami Studios autti projektiin 2009, mutta siinä kohtiin ongelmia, ei oikein tietty mihin suuntaan mennä sillä, joten se sitten siirrettiin ja hyllytettiin 2011 saakka, jolloin Platinum Games palkattiin sen tekemiseen. Sitten samana vuonna se sai ensimmäisen trailerinsa ja sen koko nimi julkaistiin Metal Gear Rising Revengeance verrattuna sen alkuperäiseen nimeen Metal Gear Solid Rising. Ja sitten Platinum Games sen kanssa vuoteen 2013 tammikuuhun, jolloin se julkaistiin PS3 ja Xbox 360. Myöhemmin 2014 syyskuussa se julkaistiin Windows-systeemeille. Sitten pelimekaniikoista. Metal Gear Rising poikkeaa muista Metal Gear Solid-peleistä, sillä siitä puuttuu hyvin paljon häivymekaniikkoja, joten niistä on jäljellä vain yksi, jos puhutaan seuraavassa diassa. Nyt puhutaan näistä päämekaniikoista. Ensin on kevyet hyökkäykset, joilla tehdään nopeita, mutta heikkoja hyökkäyksiä. Ja raskaat hyökkäykset, joilla tehdään vähän hitaampia, mutta voimakkaampia hyökkäyksiä. Ja näistä voi sitten tehdä erilaisia hyökkäyssarjoja, ja sä voit unlockkaa lisää sarjoja käyttämällä battle pointteja, joita saat sen perusteella, kuinka hyvin sulla menee taisteluissa. Ja niihin on kaikenlaisia erilaisia rankingeja, esimerkiksi, että otatko sinä osumia, kuinka paljon sandatsuja sinä teit ja kuinka paljon Blade Modissa käytit, kuinka monta osumaa, mikä sun ihan kombo on, kuinka monta vihoista tapoit, mitä vihoista oli, tällaista. Ja sitten sen lisäksi on tämä yksi tämmöinen erikoissarja, joka ei oikeastaan ole sarja, se on yhden napin väistö, defensive offense, joka voidaan hankkia, ja se antaa sun väistää ja hyökätä samaan aikaan yhdellä kevyellä hyökkäyksellä. Ja sitten on tämä Universal Mechanic, joka löytyy myös kaikista DLCistä. Ninja Run, jossa pelaaja juoksee ja torjuu luoteja. Toisaalta tämä luotien torjuminen ei toimi Blade Wolf DLCssä, mutta sä voit myös tehdä tästä liukuhyökkäyksen käyttämällä taas raskaan hyökkäyksen nappia. Se riippuu konsolista, vaan pelaan PC, mä en tiedä mikä se on konsoleilla. Viimeisenä on sitten puolustus- ja torjuntamekaniikat. Puolustusmekaniikka on hyvin simppeli. Sä liikut ja hyökkäät kevyellä hyökkäyksellä samaan aikaan vihollisen suuntaan, joka on hyökkäämässä, mutta tähänkin on kohta, käydään läpi siis sitten hyökkäyksiä, joita ei voi torjua, mutta anyway, ja siis puolustaa. Torjunta on taas käynyt sama asia kuin puolustus, mutta se pitää tehdä juuri ennen kuin vihollisen hyökkäys osuu, ja sen tietää yleisesti ottaen, jos menet foorumeen huomaat, niin ihmiset sanoo, just sen punaisen vääryksen jälkeen torjuminen pitäisi toimia. Ja se kääntää se vain takaisin, joka tekee tosi tehokkaan tavan tappaa vihollisia korkeimmilla tasoilla, jopa niin tehokkaan, että tietyillä vaikeustasoilla ne viholliset kuolee yhdestä osumasta, jos sä torjut hyökkäyksen, joka sitten estää Zandatsun tietyissä tapauksissa. Se myös tunnaa ja avaa hyökkäysmahdollisuuden. Anyway. Blade Mode, Zandatsu ja Ninjakill. Blade Mode oli siis pelin myyntitekniikka, sellainen markkinointitaktiikka siis. Idea oli, että sä voit leikata mitä tahansa, miltä tahansa haustyön, niin sä voit liikkua hitaasti ja sitten rauhallisesti tähdätä, miten sä leikkaat. Se näkyy tuolla yläkulmassa mun näkökulmasta mun oikealla, mutta teillä saattaa olla eri näkökulmassa. Se on tuossa noin punaiset boksit näkyy, niin siellä näkyy niin tuo pieni, varmaan teillä näkymätön linja, joka ohjaa sitä, että miten se miekka tulee osumaan, kun pelaaja painaa nappia. Ja sitten on Zantatsu, joka voidaan tehdä
osumaan tuommoiseen punaiseen boksiin keskellä tiettyjä vihollisia. Ja tietyissä olosuhteissa jotkut joista on panssaroitu, joten niihin ei voi heti tehdä sitä. Silloin kun sä osut tähän boksiin, niin sä voit ryöstää heidän maukkaat elektrolyytit heidän niskastaan ja murskaas sun kädessä, jotta sä painat täysillä. Ja saat energian täyteen, jota käytetään Blade-moodissa. Ja viimeisessä on Ninja Kill, joka on ainoa pelin stealth-mekaniikkaa lukuun ottamatta consumable itemeita, eli siis käyttäviä tavaroita, kuten laatikoita. Niin sillä voi hiljaisesti tappaa vihollisen takaa tai heidän yläpuoleltaan, ja siitäkin voi tehdä Zantatsu-tapon. Vihollisten hyökkäykset ei siis. Tässä on ylhäällä Monsuun pomotaistelusta perus kevyt hyökkäys kombo häneltä, jota tässä puolustetaan vastaan. Ja alempana löytyy Blade Wolf DLC:stä pelaaja on väistämässä Kamsenin tällaista hyökkäystä ei voi torjua torjuttamattomaan hyökkäyksen. Ja vihollisen koolla ei näissä ole väliä, vaan sillä, että onko hän keltainen. Jos hän hohtaa keltaisen niin kuin aiemmassa kuvassa, niin se hyökkäystä ei voi torjua, se pitää väistää. Ainoa erikoistapaus, missä tätä ei helposti voi kertoa, on toi Deathstream Sam DLC:ssä esiintyvä versio Armstrong Bossista, joka taas käyttää sellaisia hyökkäyksiä, jotka tuottaa niin paljon partikkeleita, että se voi olla vaikea huomata aluksi, mutta ehkä kuitenkin haluat niitä väistää, kun näet ne. Vihollistyyppejä on esim. Kyborgit, joilla on kaikenlaisia aseita, kilpiä, miekkoja, raketinheittimia, konekiväjä ja liitosiipiä, joita myös puhutaan slidereista, joka on UV-vihollisia, jotka puhutaan seuraavaksi. Sliderin lisäksi on gekkoja, jotka on siis, ne tarkoittaa oikeastaan hauskasti kahdenlaisia. Gekot on käytännössä tämmöisiä pieniä kavereita, joita näkyy yhdessä kuvassa näistä, joka on tuo ihan ylin vasen kuva. Minun näköistä. Niin siinä näkyy toinen pieni sininen pallo, niin se on gekko. Mutta gekot voi myös kontrolloida tuollaisia koneita, jotka on raptoreita, ja myös tuommoista isoa outoa kaksijalkaista tankkia, jolla on tulikivääreitä tuo. Sitä ei sitten erota tietenkään tähän Grad-viholliseen, jolla on raketin heittimiä, kanuuna ja konekiväärejä ja kilpiä. Sen lisäksi tämä on myös Metal Gear Ray ja Mastiff. Mastiff on tuo ylin ja tuo alhaalla kulmassa näkyy tuo Grad-vihollisen puoli ja sitten tuo Metal Gear Ray, joka on tuo isompi oikealla tämmöinen näkyvä iso linnun näköinen olio. Tietenkin siis Mastiffit on Gorillan kaltaisia vihollisia, niistä ei paljon. Wurmgerga on yksi toinen, mitä en ole maininnut vielä. Se on vaan vesimitta, jolla on tulenheitin suuri kokoinen. Fenrir on koirarobotti, joka perustuu häivytystekniikkaan. Se yrittää häivyttää sut yleensä, ne vaan juoksee kentälle ja yrittää hakata sut kuoliaksi. Ja sitten Metal Ray, niin se on periaatteessa vaan suuri robotti, mutta se lasketaan Metal Geariksi sarjassa, koska se tehtiin konteraamaan Metal Gear Rexen tuottamaa uhkaa, joka seurasi kyystä laukaista ydinaseita huomaamattomasti vainen yli, koska se käyttää minkälaista kemikaalista jälkeä, koska se käytti railgunia siihen. Eli siis semmoista asetta, joka ampuu magneettien avulla tosi nopeita asioita. Pitkiä matkoja. Anyway. Siinä kaikki vihollistyypit. Jos missi jotain, niin en katso tarkasti. Juonisynopsis tässä, tää tulee ole pisin kohta tästä. Niin peli alkaa, kun Raiden edustamassa työnantajansa Maverick Inc. Afrikassa tapaa maan pääministerin Banin ja henkipuolessa hyökätään ja pääministerikin tapataan panttivankina Sundownin toimesta. Raiden taistelee päihittää Metal Gear Rayn ennen Kyborg Sundownin jahtaamista. Ja tässä hyökkäyksessä osallistuu myös tämmöinen hahmo nimeltä Jetstream Sam, jota virheellisesti
suomennan Samiksi, vaikka se kodimi oli Samuel monessa kohtaa, mutta jossain kohtaa se oikein suomennus löytyy sieltä, että älkää huoliko. Ryan seurasi Sundowneria, josta puhutaan myöhemmin, niin liikkuvaan kuljetusjunaan, ja junavaunon päällä Sundowner tappaa pääministerin. Ryan juoksee hyökätäkseen hän kimppuunsa, mutta Jessin Sam pysäyttää hänet ja haastaa tämän kaksintaistelun Sundownerin paetessa. Kaksintaistelun aikana Sam huomaa, että Ryan on itse oppinut, että hän tekniikassa ei ole puoli huono, mutta siitä puuttuu jotain. Sam oppii, että Ryan pitää miekkaansa oikeuden työkauna, jonka jälkeen Sam melkein tappaa Ryanin kaksintaistelussa toisella käteen, joka irrottaa sen, jonka jälkeen Sam yrittää viimeistellä Ryanin, mutta joutuu jättämään hänet eloon, koska Ryanin pomo Boris ampuu häntä konekiväärillä. Sam pakenee helikopterilla, käyttää soihtuja välttääkseen ohjuksia. Ja sitten jonkin aikaa sen jälkeen Ryan saa uuden ruumiin ja hänet lähdetään tehtävään vapauttamaan Abkhazia niminen valtio Desperadon johtamasta sotilasvallankaappauksesta. Ja päästyään hän tapaa Paikyborgia ja ottaa hänen elektrolyyttinsä, jotka ylläpitävät hänen ruumistaan. Matkaten jaostoa kohti hän kohtaa Kyborgin UK-vihollisia, kunnes hän kohtaa matkalla Blade Wolfin, joka yrittää väittää hänet. Ja Ryan torjuu hyökkäyksen, joka hän keskustelee Wolfin kanssa ennen kaksintaistelua. Wolf väittää olevansa tekoja, jota ihminen ei voisi ymmärtää, jolloin Ryan testaa häntä kysyen, mikä on elämän tarkoitus, miksi on täällä. Wolf vastaa, että hän on paikalla tappaakseen hänet. Ryan sanoi, että Wolfin ajattelu on aika yksinkertaista niin mahtavalle älylle, joka saa Wolfin seittämään itseään. Siis hän selittää asiaa, mutta se puhutaan myöhemmin hän omassa diassaan, joka tulee aika pitkän ajan päästä, että jos muistatte siellä, niin hyvä teille. Seuraa kaksintaistelun aikasta Wolf kutsuu apua 2 kertaa, mutta hän kuitenkin häviää ja Ryan tuhoaa hänet melkein kokonaan, mutta palauttaa hänet ja vapauttaa hänet samalla myöhemmin. Hän jatkaa jaostamoon tai sitten Kyborg vihollisia helikoptereita. Jaustamossa hän kohtaa Mistral, jonka kohdessaan Mistral siis viittaa Ryaniniin vanhaan levynimään Jack the Ripper, johon palataan taas myöhemmin, silloin kun se on relevanttia. Ryan sanoo, että kukaan ei enää kutsu häntä sillä nimellään, jonka jälkeen puhuu menneisyydestään, mutta Ryan sanoo, että hän taistelee puolustukseen heikkoja. Mistral yleensä taistelevat tuhotan jaostamon, kunnes Ryan lopulta saa Mistral iskemään nestemäiseen typpisäiliöön, joka jäädyttää hänen ruumiinsa, jonka jälkeen Ryan rikkoo sen sirpaleeksi. Ryan pääsee kiinni sitten teostinjohtaja Andrei Dozeviin, joka johti periaatteessa sotilasvallankaappausta. Ja hän kutsuu Ryanin murhaajaksi ja hän pyytää antautumaan, mutta Ryan on juuri missä hän haluaa hänet ja kertoo, että Abkhazia-jaostolla tehtiin tekemään venäläisille rahaa. Hänen mukaan se ei ole jaosto Abkhazialla, vaan heidän vankilansa. Sattumaan tämän hän räjäyttää jaoston ja itsensä. Ryan matkustaa Meksikoon tutkimaan mustia viemärikrokotiileja, hyvin kiinnostavaa. Hän ottaa mukaansa siis Wolfin, joka oli se aiemmin tavattu robottikoira, joka oli tosi älykäs. Ja sitten he vitsailevat Wolfin koiran ulkonäöstä, kutsuen sitä K9iksi, ja sanoo, että heidän pitäisi heittää sitä luu, jonka Wolfi löytää humoristiseksi 2 tasolla, sillä se muistuttaa koiraa ja koiran luista. Ryan astuu viemäreihin
jonka jälkeen hän kertoo, että hän siis Ast Laboratory, joka on omistaa, joka on siis se joukko kyborgeja, joka hyökkäsi Pain alussa ja kidnappasi sen pääministerin, joka tappoi. Raiden tappelee gorillaa, Mastiffia siis, semmoista isoa robottia, jolla on mukaan kädet niin viemäreissä, ja taistelee gekkoja vastaan, ja gekko, joka kontrolloi raptoreita, kun hän menee estämään pienen pojan Georgen kuoleman. George hurraa huutain Cowabunga, Ninja Man, Ninja Go, Ninja Go, joka viittaa siihen, että hän on katsonut Teenage Mutant Ninja Turtles ja Ninjago TV-sarjoja. Raiden käskee hänen piiloutua ja sen jälkeen tuhoaa raptorit. Hän löytää Georgen ja kysyy hänen oltajansa. George seittää, että olisi kunnossa, saa haluaisi juuri kuin Raiden. Kun Raiden seittää, miksi hän on viemäreissä. Raiden sanoo, että hän alkaa kuulostaa paikasta itsekin keskustelun aikana. George seittää, että hän on tehnyt paljon pahoja, mutta hän ei tappaisi ketään ikinä. George on siis tämmöinen piiripoika tässä kuvassa. Hauska äijä. The shame me not badass robot ninja more same as you. Niin kuin tuossa sanotaan, mä en osaa näyttää tuota. Anyway. Hän siis on yksi Raiden päästä lapsista, joka paiste laboratorion sijainnin Raideille, että hän pystyy pelastamaan muut lapset, tai ainakin heidän aivonsa. Ja siis lapsisotilaan elämältä. Ja sitten hän sai uuden kyborg-ruumiin, kun Raiden joutui pelastamaan hänet halkaisemaan hänen ensin kahtia tappakseen häntä panttivankina pitävän tohtorin, joka otti niiden lapsien aivoja niin ruumiista ja teki sitä lapsisotilaita. Anyway. Sä puhutaan Kevinistä, Raidenin radiokaveri. Mä en oikeastaan varma, miksi mä lisäsin tätä. Mä vaan hausin kertoa tästä aamusta. Vaikka mun piti alun perin kertoa myös doktorista ja toista aamusta, mutta en puhuta siitä. Ja hän siis on radiokaveri, hän kertoo kaikenlaista tietoa tehtävän aikana. Hän myös tunnistaa videosta, joka löydetään sieltä labrasta viemäreissä. Niin Colorado sanoi Stephen Armstrongin ja Kevin auttoi Raidenin jotain tehtävän yksityiskohtia tapahtumien aikana. Seuraavaksi World Marshal HQ. Ryan suuntaa Denverin päästäkseen lapsia aivoja World Marshalin konttorilta, joka on siis se yritys, joka omistaa Desperado, joka on siis se joukko kyborgeja, joka hyökkäsi alussa ja kidnappasi sen pääministerin. Ryan pysäyttää poliisivoimat, tai siis Ryan pysäyttää poliisivoimat ensin, sillä hän on kyborgien tuhoavan autonsa, ja hän tappaa niitä poliiseja ja tämmöisiä grad-robotteja, joista puhuttiin aikaisemmin, matkaa katolle. Kattoiden ja kautta hän pääsee metrotunneen, josta hän pääsee World Marshalin konttorin lähemmäs blokkaadien yli. Liikuttuaan metrotunneen läpi kohdaten vastustusta, Ryan kuitenkin taistelee, kunnes hän pääsee kauppakadulle, jossa hän näkee Samin naaman, ei Samuelin naaman, mainostauluilla. Samuel kyseenalaistaa Ryanin tapaa tappaa kaikkia kyborgeja ilman armoa, jolloin Ryan sanoo pysähtyessään, että he tekevät valintansa, mutta Sam huomauttaa, että vaan ei sattu tuo reilu. Hän ottaa esimerkiksi sotaveteraania, jotka on menettäneet niin suurin osan ruumiistaan, että he joutuvat työskentelemään missään muussa työssä kuin työssä kantavat heille kyborgien implantteja, mutta ainoat sellaiset työt tällä hetkellä ovat yksityisarmeijojen tarjoamia, kuten World Marshalin. Ja Ryan menettää tasapainonsa hetkellisesti tajudessaan käytöksensä seuraamukset ja kaksi poisrobottia iskävät hänet maahan patukoilla, mutta Ryan tappaa nämä kyborgit miekallaan, jonka jälkeen hän ei pysty jatkamaan matkaa taistelemaan, sen sijaan välttää taistelua kuitenkin joutuu taistelemaan myöhemmin hetken päästä Desperadon kapteeni Monsoon ja kertoo memetiikasta. No niin, tässä on minun aika huono selitys memetiikasta. Se on siis tämmöinen psykologian ajatustapa, jos ajatellaan, että meemit, ei siis kulttuuri tai ideat, mieliset asiat, ovat
siis vähän niin kuin geenejä. Ja se meemi tulee sanasta mimetes, joka on kreikkalaista alkuperää tarkoittaa imitaatiota. Sen keksi Richard Dawkins, joka halusi sen kuulostavan samalta geenin kanssa, koska se teoria perustuu samanlaisiin ideoihin kuin toi Darwinin evoluutioteoria. Jos siis meemit kopioivat itseään toisiin ihmisiin esimerkiksi imitaation tai opettamisen avulla, ja sitten sisäisen kopioitumisen kilpailun kautta meemit muuttuvat joka syksy luon uusia ideoita, ja siis sitten päättäen, että mitkä ideat selviytyvät. Se on siis analogia. Teoria kuitenkaan kaikissa tieteenpiirissä hyväksytty oikeaoppisena, ja ollaan sitä mieltä, että geenikulttuuriteoria on parempi. Geenikulttuuri koevoluutioteoriassa ajatellaan, että kulttuuri kehittyy biologisen ja kulttuurin kehityksen yhteisön seurauksena, koska tutkimuksesta pitää memetiikkaa pienen osana kyseisen teorian seitsemää käsitystä kulttuurisesta kehityksestä. Seuraavaksi puhutaan monsuunista hahmona ja mitä tapahtuu hänen kanssaan. Tässä on hänen hieno selityksessä memetiikasta, vaikka sitä ei ehkä tajua, vaikka tässä meemeistä puhutaankin. All memes, all passed along. Raiden kohtaa monsuun Marshall HQ:n etuovilla, jollain pitää puhua memetiikasta. Se ottaa mukaan hieman luonnonlakien tulkintaa. Hänen mukaansa esimerkiksi tunteet, kuten viha, kateisuus, ahdeus, totuus, ovat kaikki meemejä, joita siirrymme toiseen. Hän väittää, että luontoa vastaan ei voi taistella ja kutsuu Raiden ja hänen syntymänimellään Jackillä, mutta myös lempinimellään Jack the Ripperille, ja kertoo, että on luonnollista, kun voimakkaat vievät heikolta. Raiden pyytää tohtoria saavuttaa hänen kivun poistavat implantit. Sen jälkeen, kun häntä puukutaan vatsaan, hän vettää hallinnan tähän myös hyvin petetystä persoonastaan ja sanoo, että Jack is back, eli Jack on tullut takaisin. Monsun käskee toisen kyprokin tappaan Raidenin. Mutta Jack eli Raiden nauraa ja alkaa puhumaan siitä, miksi hän oikeasti taistelisi päällä seuraavassa tiessä. Hän kertoo sen kivun takia. Tässä on irti sen miekan vatsastaan. Siinä on oikeastaan aika hieno kuva, mutta siitä ei nyt ole löydy sitä. Tässä on jälkimmäinen. Tapahtuu hän tekee tämän kuitenkin panikin muun tukijan mukaan hiljentääkseen sen kivun tunteen, kun hän ottaa sen vatsastaan. Jack the Ripper on siis Raidenin todellinen persona, jota hän pidätte idealla eli meemillä siitä, kuinka hän taistelee oikeuden ja heikkojen suojelun takia, vaikka hän itse saattaa heikkoa prosessissa. Tämä persona syntyi hänen lapsuuden seurauksena, koska hän traumatisoitui lapsuuteen Liberiassa, tappoi vain selvitäkseen, joka loi hänen maailmankuvan, jossa kaikki, joilla on väliä, on taisteluselvyydestä, joka on aika toivoton. Seuraavaksi puhutaan kaikenlaista tuosta, kun Raiden kiipeää World Marshal HQ:n huipulle kirjaimellisesti hissejä ja kaikenlaisia seiniä kiivetän. Ja lopulta pääsee huoneeseen tappaa näitä robottiversioita Monsuunista ja Mistraista, jotka on molemmat Desperon kapteeneja, vaikka viesti kutsuin toista lieutenantiksi, joka oli väärin. Ja hän menee sitten huoneeseen, jossa nämä lasten aivot ovat kohtamaan Sundownerin, Desperon johtaja, joka työskentelee sen, Steven Armstrong haluaa tuoda sotaan kultapäivät takaisin. Spoiler, hän ei halua. Sundowner on siis Desperado LLC:n eli Limited Liability Companyn johtaja pelin tapahtumien aikana. Hän on saisteen tappaja, joka ennen kuin muuttumista taisteli USA:n armeijassa Pakistanin erilaisissa soissa. Hän sai lemminimensä, koska hänen uhreistaan usein jäi niin paljon verta, että se näytti auringon laskulta. Ja hän tavataan ensin ensimmäisessä tehtävässä, kun hän tappaa pääministeri Numbanin, ja ilmestyy taas neuvostehtävässä, jos hän taistellaan helikopteriplatformilla, ja he tapataan siellä, mutta ennen sitä hän ehtii paljastamaan, että Armstrong aikoo tehdä jotain, joka sitten kilpailisi 9/11:in kanssa ja aiheuttaisi sodan. Ja kyllä vain tuo kuva tuossa ja tuo teksti, se on ihan oikeanlainen sitä pelistä, mitä Ham sanoo. Ja tässä sitten päätellään tästä sivuamojen toimesta, josta vain yksi on esitetty, mutta joka tapauksessa, niin että Armstrong aikoo saamurhata USA:n presidentin hän vierailun Pakistanin sisällä. Ja sitten puhutaan terrorin vastaisessa osa kakkosena.
Ryan saa kyydin doktorilta, mutta hän tippuu kyydistä tuottoon 2 droonia, joutuu pakemaan terveesti jalan. Hän löytää moottoripyörän taistelua ja jäseniä ja pakenee sille kohti Solista, joka on siis lentokenttä, jolta hän pääsee Pakistaniin raketilla. Historian vaitsaa Sam Raiden on taas dia, jossa puhutaan Samin ja Raiden välisestä kaksintaistelusta ja siitä, mitä he puhuivat ennen. Ja se nimi perustuu siinä achievementtiin, mikä saa, jos menee tosi hyvin siinä. Ja kun hän matkaa sinne kentälle, niin hän näkee Samuelin tiellä ja hän tietää, että hän ei voi väistää Samuelin, sillä hän on tosi nopea. Ja hän kysyy sitten saakasti pysähtyään, että pitäisikö hän olla kiitollinen, että Samuel ei tappanut kaikkia sotilaita kentällä. Ja Sam vastaa sanoen, että ei, jos sen noin laittaa. Sam sanoi, että he ovat muut kuin puheita korkeimmista mäenpäistä. Se selittää West on paremmin miekkailija ja Ryan on samaa mieltä. Sam on iloinen tästä kehityksestä, vaikka Wolfie, se robottikoira, ei ole samaa mieltä siitä, että se olisi tarpeellista. Taistelua Tavikon aikaa Ryan iskee miekan Samin kädestä. Ja sen jälkeen Sam vaihtaa käsintaisteluun, jonka aikana hän vaan potkii ja heittää Raidenia maahan käsin. Sen jälkeen hän ottaa miekan käteensä uudelleen ja he taistelevat jonkin aikaa ennen kuin Raiden iskee häntä rintaan tappaen hänet. Taistelu on molemmat tärkeä Samille, koska hän on oikeassa, kun hän antautuu Armstrongille ja Jackille, sillä hän pääsee maailman sodalta. Tässä on tämmöinen pikkudia, josta ei ollut kauheasti tarvetta tehdä, mutta kuitenkin siis Raiden kiireessään rikkoo puolin sisässä kentälle, sillä Wolf ei saa Dwartia avaamaan ovea. Ja sitten Maverickille lisää maksetaan hänen toimiensa seurauksena ihan niin kuin ne kaikki asiat, mitä hän tuhoaa koko ajan, ei olisi riittävästi. Hän tapaa Sunny Erkin, joka hän on haava, joka hän pelasti Metal Gear Solid 2 aikana ennen kuin hänestä tuli näin voimakas kyborgi. Patriotilta, jotka on tämmöisiä tekoälyjä, pitivät yllä sotatautta. Ja he tapaavat, hän pyytää apua ja sitten Wolf kättelee Sunnya, mutta Wolf ei suostu kättemään Raidenia. Ja sitten Raiden lautkastaan Wolfin kanssa Pakistaniin. He etivät juuri ennen kuin matkaa. Tähän siis on KR Denveristä tämä matka, joten se on aika suuri matka, se on USAsta asti. Ja operaatio Tecumseh. Se on siis se nimi sille, jonka aikana Armstrong aikoo salavuodet presidentin, mutta Ryan saapuu juuri paikalle ajoissa ja hän ehtii ottaa kybersotilaan kodin neutraalinen, joka on laitonta, joka on myös samanlainen tapaukseen tuolla Biafrassa, joka on se tuntevan Afrikan maa Peidaussa. Ja Ryan taistelee kyborgien lävitse ja sitten saapuu kentälle, huomaa, että Wolf, joka tulee hänen mukanaan, haavoittuu. Ryan ei tarvitse etsiä syypää pitkään, koska maa soittuu kentän alla ja valtavauhjat torpot nimeltä Metal Gear Excelsus nousee maasta. Sieltä sisältä tulee Armstrong ja siitä alkaa puhe. Dia 1. Näitä on nyt sitten 3 diaa plus se robotin dia. Ryan sanoi, että Armstrongin pieni lelu on vaikuttava, mutta hänen suunnitelmansa loppuu siihen. Armstrong kuitenkin kurjaa Jackia kertomalla hänelle, että hänen tekonsa ei ollut kauhean harkittuja, sillä hän sai Ryanin näyttämään terroristilta, kun hän iski lentokentään, jossa presidentin piti tavata. Ryan saa huotuksesti, miten ihmiset sanovat sitä sosiaalisessa mediassa asiasta, jonka hän jotenkin sai lähetettyä kuottua paikasta asti. Mutta sitten sanoi, että se on naurattaa, muutaman sotaan kuolema on traagista, mutta ei mitään, josta aloittaa suurta sotaa. Armstrong kuitenkin vastaa Ryanin päässä sanoen, että Amerikka on halunnut tää sotaa vuosia. Hän jatkaa puhumaan patriotista hänen perinnöstään, joka on jäljellä. Vaikkin se, miten Armstrong tietää patriottitekoälyistä, on aika epäselvää, sillä hän vaan toimi USA:n merijalkaväessä. Sitten hän kuitenkin jatkaa siis puhuen arvoista, kuten materiaalismi, unionismi ja nationalismi, jota mä en taas seittää enempää. Pitäkää hauskaa niiden kanssa. Ja hän saa, että ne ovat avoimia ohjeet niille, joilla ei ole ollenkaan toivoa. Hän jatkaa
väitetään imitoinen ihmisiä, joista hän puhuu sanoen, ei tarvitse parantaa itseäsi, anna itsesi kokonaisuudelle, sinä olet amerikkalainen, sinä olet numero yksi. Hän äänensävynsä tekee selväksi, kuinka hän vihaa tällaista ajattelua, ja sanoo, että sen jälkeen ainoa arvo jäljellä on dollari ja talous, ja teemme mitä vain, että se kasvaa, jopa sotaa, varsinkin sotaa. Ryan Kessler sanoi, että hän puhuu hevon paskaa, se kuitenkin jatkaa sanoen, että patriotit kylvät siemenet, ja he eivät tarvitse enää heitä huoltamaan heidän meemejään, ja he levittävät niitä juuri hyvin itsekin. Joka amerikkalainen mies, nainen ja lapsi, nyt on kaikki patriottien lapsi, Armstrong lopettaa kertoa, että tämä sota on terroristien ja hullujen vastaan, mutta sen täytyy sisältää Raiden. Hän astuu sisään Exoduksen ohjelmeen ja aloittaa taistelun, josta puhutaan seuraavaksi. Exodus on siis tämmöinen valtavirtatykäinen kuin tuossa kuvassa. Tässä on myös mukava skaala, koska me nähdään tämä päähahmo tässä, vastausrobotti. Ja Armstrong ohjaa sitä tappaakseen Raiden, jota hän voi valmistaa, että toinen sota terroria vastaan alkaa. Taistelun aikana pelaaja voi kuulla, kun Armstrong huutaa, ja sieltä taistuu huutoja, kuten tunne USA:n viha, eli siis Feel the Wrath of the USA. Raiden tuhoaa robotin rikottuaan, tämä on paljon enemmän kiitosviet kuin mä kuvittein, 2 sen jaloista, jonkin jälkeen hän ottaa yhden sen viekoista kiinni ja heittää sen olkansa yli ja irrottaa käden samalla takaisin iskua varten. Ja silpoo koneen kuntoon, jos se ei voi enää käyttää ennen kuin hän menee kohta Armstrongia. Hän sitten kohtaa Armstrongin siellä, mutta hän ei odottanut, että Armstrong taistelisi niin kovaa kuin hän pystyy. Armstrong juoksee ohjaamosta ja iskee Jackia niin kovaa, että hän lentää ilmaan. Jack ehtii vain sanoa, että mitä helvettiä hän ajattelee ääneen. Armstrong sitten, kun Jack laskeutuu, hän potkaisee hänet ohjaamoa vasten, nostaa kätensä silmässä oikeaan asentoon. Taistelun aikaa hän onnistuu myös rikkomaan Raiden puukon ja sitten lyömään hänen miekkansa pois hänen kädestään, jota ei sitten uudelleen saa käteen. Josta saa Raiden kohti, hän toijuu heitetyn miekon päällä kädellään ja iskee vähän käsin. Raiden iskun kiinni, sanottu Armstrongin tyypillinen poetikko, kaikki lupauksia, mutta vain puhetta. Hän heittää Armstrongin ylipään ohjaamoa. Jos otetaan kuusen I Have a Dream speechin, joka viittaa tietenkin Martin Luther Kingiä. Mutta vaan lievästi siihen samalla loppuun. Hän puhuu siitä, kuinka hän tarvitsee pääomaa ja ääniä. Jatkaa kysyä, että haluatko Jack tietää miksi. Hän vastaa heti kertoa, että hänellä on todellakin unelma vapaiden maasta. Maa, jota ei hallitse komitea, vaan voima. Toiminnan eikä sanojen maa. Valtiossa laki muuttuu yksilön mukaan, ei toisinpäin. Ja sitten hän puhuu tämmöisestä maasta, jossa bureaukraat asianajat, kaikki media voi suksia kuuseen ja Amerikka on puolimääntyä. Sitä ei voi pelastaa. Hänen miestään se pitäisi polttaa pohjaan ja irrottaa juuria myöten maasta. Hänen mukaan se tulkissa nousi uusi Amerikka, hänen Amerikka, jossa heikot korjataan pois ja voikkaat selviytymät. Voivat tehdä vähän kuin haluat. Tekot Amerikasta taas mahtavan, joka viittaa tietenkin Ronald Reaganin vaalikampanjaan 1980-luvulla, joka oli se alkuperäinen Make America Great Again. Ainakin Google mukaan. Hän sanoi, että hän Uudessa Amerikassa ihmiset taistelevat uskonsa puolesta, eivätkä rahan, ei tai öljyn. Joka mies olisi vapaa taistaan omat sotansa, joka on oikeastaan aika lailla ainoa ihanteellinen asia tuosta koko puheesta. Anyway. Seuraavaksi puhutaan sitten tietenkin hänen boss-taistelustaan. Ja tuossa sitten Delaware, miten päädytään tähän tilanteeseen, missä Exodus tuhoutuu täydellisesti. Ja sitten Wolf antaa, sen jälkeen kun Raiden saa, että Armstrong on hullu, niin Wolf antaa sitten sen koneen tuhoutumisen jälkeen niin Samuelin miekan Jackille ennen kuin Armstrong se Wolfin pois. Ja seuraavaksi taas aikaa sitten Armstrong lopettaa pitää, niin se alkaa heittelemään kaiken maan tuliseiniä sua päin jostain, en tiedä mistä. Hän käyttää tähän nanokoneita
jotka ovat tähän mennessä häntä suojanneet aika hyvin. Mutta tämä miekka, Samuel miekka on erikoinen, sillä se on hyvin voimakas, sillä voi vihdoinkin satuttaa häntä. Ja hän käyttää myös Exhaustuksen osia heittäen häntä Raidenia kohti niitä. Aikaisemmin nähtiin siellä Diassa Blade Modeista, niin se iso on, mitä yrittiin lyödä, siinä oli yksi näistä osista. Siellä sitten taas rikotaan hän kylkiluitaan, tehdään paljon vahinkoa ennen kuin sitten lopulta hän Raiden iskee hän rintaansa monta kertaa miekalla ja ottaa irti hän rinnastaan sydämen, josta nuo nanokoneet niin ovat kiinni. Armstrong on kuin iloinen, että hän jätti arvoisen perijän Raidenin, vaikka hän ei onnistunut hänen tehtävässään. Ennen tätä kuitenkin, ennen kuin hän ehtii saamaan mitään muuta suurempaa, niin Armstrongin sydän murskataan Raidenin kädessä. Mutta siitä tulee jo kuvaa vakaumpiin suhteen, niin nyt vihdoin päästään DLC-kontenttiin. DLCtä tehdään tuollakin tosi paljon ensimmäisen vuosien esin täällä se ja Bite Armor, Inferno Armor, Commando Armor, joka pääsi pian kykykantajasta. Ja käyttivät tavoitepeissa, jotka oli siis näitä Medigelejä, sitten kai räjähteitä ja sitten toistoi noita taktikaalisia itemeita. Sitten toi myös toi VR-tehtävät. Ja sitä ennen oli myös Grey Fox DLC, jossa tuli myös toi pelin ehkä suurin voimakkain ase Foxblade, joka ei niin vaan, että se usein pidetään voimakkaampaa kuin pelin sisäiset huijaushiussetit, joilta saa sillä, että se kerää tarpeeksi kyborgien käsiä, tiettyjen kyborgien käsiä. Ja sitten taas japanilaisessa versiossa peliä oli myös tämmöinen puumiakka, joka soitti Snake-hahmon sanoja ei peittäisi. Versiossa oli myös Custom Suit, joka näkyy tuolla alakulmassa, tommoinen hauska outo tommoinen visori. Siinä ja näkyy Andorbin naamansa. Niin se julkaistiin myöhemmin DLC, mutta se japanilainen puumiakka sitä ei enää löydy. Se soitti noita Snake-hahmon sanoja, ei peitittäistä. Jep, taisi olla kaikki täältä. Seuraavaksi mennään Sam-hahmoselitykseen. Sam on siis modernin samurai, joka käyttää Ex-Lunan kotaistessaan kyborgeja. Hän on oikein korjattu robottikädellä, sillä hän alkuperäinen kädensä halvaantui vuonna 2016 hän taistelunsa aikana, kun Senator Armstrong iski häntä terroritulla kädellään. Sam kohdataan ensin liikkuvan junan päällä taistelussa, joka aikana hän irrottaa Raiden käden, jos puhuttiin aikaisemmin. Myöhemmin sitten Denverissä Sam kommentoi Raiden murhan himoa ja hän oikeutuksiaan teoilleen, ottaen huomioon, että kyborgeilla ei ollut reilua valintaa, josta puhuttiin aikaisemmin. Sam päihittäen keskellä aavikkoa matkaa yksityiselle lentokentälle Solikseen. Ja tässä on se DLC-taina. Tämä on siis yksi pelin suurimmista DLC-paketeista ja Blade Warfare-tehtävien kanssa. Tuostiin huhtikuun 9. päivä 2013. Pelataan Jestrin Saminä ja hyökätään tonne Desperado HQ:hun, eli siis tonne Marshall HQ:hun. Se ottaa se semmoinen erikoinen reitti viemärin kautta, mitä ei löyty pääpeistä, mutta se on silti käytännössä vaan vanhojen assettien kopioimista. Ja hänellä on uniikkeja mekaniikkoja, esimerkiksi Quick Draw-hyökkäyksiä, jossa on 3 niin kuin variaatioa, jota hän voi laittaa tuolla raskaalla hyökkäysläpillä, koska hänellä ei normia raskaita hyökkäyksiä ole. Niitä variaatioita voi löytyä riippuen, juokseeko hän ja oliko hän ilmassa vai maassa silloin. Jos hän on ilmassa, niin se hyökkää lähintävihoista päin tähden heitä kohti. Jos hän on maassa, mutta ei liiku juoksemalla, niin hän pysyy paikallaan ja sitten syöksyy vihoista päin. Mutta taas, jos hän juoksee maassa, niin hän lähettää silpuvan tuulihyökkäyksen vihollisia kohti. Hän voi myös käyttää dash-mekaniikkaa. Hänellä ei ole stealth-mekaniikkoja, kuten Ninja Kill-iskua. Ja hän on myös Raiden aseeton väistömekaniikka.
Armstrong-tappausta, josta ei ole puhuttu vielä, mutta siinä käytännössä vaan kuperkeikka taaksepäin. Ja hän on myös sitten unikki ärsytysmekaniikka, joka toimii vähän niin kuin Reaper Mode, joka unlokataan Monsoonin jälkeen, jossa sä voit tehdä ekstra vahinkoa vihollisten panssaan ja silppoa armorittomien vihollisten läpi suoraan. Mutta tässä tapauksessa suutut viholliset ottavat enemmän vahinkoa panssaan ja silppuvat miekan iskuista. Ja ne voi tehdä vahinkoa puolustusten läpi, mutta torjuntaa he eivät pysty kuitenkaan ignoraamaan. Jep. Pitää myös ottaa huomioon, että toisin kuin Reaper-moodi, se ei käytä energiaa. Tässä on tämä pieni summary, mitä tapahtui, niin hän hyökkää sinne Heiskuuhun viemärien kautta, tapaa Blade Wolfin, jonka hän tuhoaa, ja sitten he keskustelevat tästä vapauden puutteesta, joka Wolfilla on, ja hänen käskystään tuhota Sam, ei Samuel. Ja sitten syömyskonttoriin hän saa puheen Monsoonilta, jonka hän tuomastaan huumekaartallista, ja Monsoon huomauttaa, että Desperado ei voi vaan silppua kuolemaan vielä, että se on liian suuri Samille, ei Samuelle. Hän kävee halliin, jos hän näkee Monsoon, joka tiputtaa savukranaatteja ennen katoamista kysyen, mitä Samilla on nyt. Sam kohtaa hallissa Metal Gear Rain. Okei. Tässä siltä mulla on alun perin tässä varmaan tuossa, koska mä kopioin tämän tekstin suoraan tuosta viime diasta, niin on ollut eri kuva, mutta tässä on nyt Armstrongin kuva tuosta taistelusta, joka mainitaan myöhemmin, jossa Samin käsi halvaantuu, jonka takia hänellä on siis sitten robottikäsi pääpelissä, joka on se muusta käsi, mitä hän käyttää viekan kanssa. Ja niin edelleen. Blade Wolf-hahmo on taas siis sitten tämmöinen robottiprototyyppi, jolla on tekoäly, joka on todella tehokas ja hyvin ihmisen kaltainen. Se taistelee Ryania Afgasiassa, sitten kutsutaan myös Wolfiksi. Hän ruumiinsa uudelleen rakennetaan Maverickin toimesta, Ryan pyysi sitä. Hän seuraa Ryania ottaa hän tehtävän tuolta Desperado C. Hän kutsui itseään pääksi Wolfiksi ja on kiitollinen Ryanille. Hän on muutama tärkeä osuus tarinassa. Ensimmäinen tapaaminen Raiden kanssa. Raiden huomattaa, että Wolf aika yksinkertaisesti jälkeen olla, jolloin Wolf huomattaa, että hän voi analysoida käskyä, mutta ei voi vastustaa, sillä hän muistista poistettaisiin, jonka takia hän on toiminut, miten hän toimii. Toinen tärkeä kohta tapauksessa Denverissä juuri ennen Desperadon konttorin hyökkäystä, jolloin hän kertotaan Samin huomauttaa, että hän ei käyttänyt yleisellä tavallaan. Hän kehottaa, että Ryan välttäisi taistelua huomattuaan Samin ei Samuelin sanojen vaikutuksen Raideihin. Kommentoida tähän tapaa Samin aavikolokoron osavaltiossa, niin viimeistä Blade Wolf vahinnoittuu kohdatessaan Pakistanissa. Hän myöhemmin onnistuu antamaan Samuelin miekan, jonka idealukko on avautunut Raideille, joka haastaa viimeiseen 12 uun. Toinen DLC, joka julkaistiin 2013 maaliskuussa 14. päivä, niin Blade Wolf on uniikki pelattava hahmo. Sillä ei ole Reaper-mode tai ärsytysmekaniikka suorasta taistelusta vaikeaa, mutta ei yhtä vaikeaa kuin Samin DLC:ssä, sillä siinä DLC:ssä vihollista on nopeampia kuin normaalisti. On uniikki kyykkymekaniikka, joka palauttaa hänen kestävyyttään ja tekee häivepelosta helpompaa. Hän ei myöskään voi saada no-kill bonusta, mutta hänellä on uniikki hunt kill bonus, joka on hänen ninja kill mekaniikkansa. DLC-tarinassa niin DLC Wolfin kuvasta kerrotussa tarinassa, mitä hän teki ennen kuin tapasi Raidein, joka hän kertoo Sunny Emerkille, josta puhuttiin aikaisemmin. Wolf kertoo ollensa Desperadon luutnantti, ei siis kapteeni Mistrain vallan Abkhasiassa jonkin aikaa Raiden tapaamista. Hän aisuoitti, hän antoi VR-tehtävät, sillä Wolf ei itse mukaan nähnyt syytä tappaa kaikkia sivullisia. Mistral vapautti hänet hetkeisesti. Toivoi, että Wolf tappaisi toisen kapteenin nimeltä Kamsin nimeltään Aavikkomyrsky. Ja Wolfin palatessa hän liikkui läpi siis Abkhasian rannikolle asti, missä Raiden aloittaa mission. Koeten kyborgia ja UG-robotteja. Ja hän kohtaa Kamsinin. Hän sanoi Wolfille, että jos et koe vapautta,
niin en voi odottaa, että ymmärrät taikutuksemme. Se olisi taas, jos Wolf leikkasi Kamsin paloihin, jonka jälkeen Mistral käynnisti Wolfin etäisyysesteen ja uhkasi häntä muistin poistamisella. Wolf antuu kättämään Gekkoa, joka on yhden tyyppinen UG, eli siis miehittämätön robotti. Tarinan sepitys loppuu siihen. Tässä nyt puhutaan meemeistä, en pidä tästä diasta kauheasti, koska se, no, te näette kohta, et lukeusta jo. Niin, Rage talouspeli toiset osa pelin nousua suosituksi, kulttiklassikoksi. Ne alkoivat kuitenkin tästä Babe Please Stop meemimallista vuonna 2021, 2017. Huhtikuun tubettaja Golden Bucket julkaisi tässä meemimallissa ensimmäisen Metal Gear Rising meemin, joka käytti musiikkia pelistä. Ei ehkä välttämättä ensimmäisen, mutta ainakin tunnetuimman sitä katsotaan ensimmäiseksi, joka aiheutti tämän trendin. Ja tämä niin sanotusti rikkoi tietyn osan internetissä, sillä seurauksena musiikin käyttö meidän videoissa, jossa käyttiin ensin lievää astunutta koukkuna, joka veti katsojia sisään, ja sitten vaihtoi kesken videota videoon pelistä, jossa usein soi erilaisia soundtrackeja. Yleisimpiä olivat It Has to Be This Way, Sarah Armstrongin taistelusta, Rules of Nature, joka on pelin alussa olevasta Metal Gear Ray-taistelusta, ja The Only Thing I Know For Real, joka on Samuelin aavikkotaistelusta, jotka olivat siis PNE-polun taistelusta. Nämä meemit lopulta nostivat myös muiden samankaltaisten B-sarjojen musiikkia julkisuuteen samalla tavalla, kuten Devil May Cry ja Sonic Frontiers myöhemmin, kun se julkaistiin. Se liittiin myös usein Doom-pelien musiikkiin, sillä se oli samanlaista. Pelisoundtrackit. Ja tässä nyt mä voisin listan niitä, mutta mä itse hausin, että analysoisin painaista. Joten mä otin tämän perustaistomusiikin A Soul Can't Be Cut, joka mun mielestä kertoo Rainin piirroista persoonasta, ja kun se piiloutuu kauneen alle, jos kauneen ottaa kirjaimellisesti, vaikka tässä tapauksessa tarkoitaan vain hänen ulkokuorta, joka toimii kuorta Jackille, joka on hänen oikea persoonansa. Se pitäisi varmaan kuunnella ensin, että ymmärtäisin, miksi mä katson asiaa näin. Toinen soundtrack, jolla on vahvasti, on It Has to Be This Way, joka kertoo, kuinka samanlaisia Ryan ja Armstrong ovat heidän tavoitteensa kannalta, joka on siis lopettaa turha sota, joka on oikeastaan aika iso teemi pelien aikana. Anyway, tehden vierauksen esimerkiksi lyriikan kohdassa I carved my own path, you follow your wrath, but maybe we're both the same. Jos kerrotaan, kuinka Ryan leikkasi oman tiensä, kuten Armstrong seurasi vihansa, mutta sillä saattaisi olla tuplatarkoitus, se lyriikan sää sopii myös kuvaamaan Samuel ja Raidenin suhteen, sillä he ovat molemmat miekkailijoita, mutta Raiden usein seuraa vihansa antaessaan Jackin ottaa ohjat. Tässä on lähteitä, ja mä en antanut kuvalähteitä, koska kaikki kuvat on pelistä. Jep, siinä on oikeastaan.